Kaadapa, se toimii niinku... Siinä on tuo... Tää on sitten myöhemmin liitetty napapiiriretkeilyalueeksi, mutta... Tämä. Tässä on tämmöinen reitti. No sä tuosta. Mikähän niitä Joku sanottiin talo. ennen? Uittokämppä. Haluatko Reino tuplaa? Ai tuplaa Muutaman kerran karkkia. ollut tuolla. Me ollaan Haluatko? Voin ottaa. Voitko? Tosi hyvää. Ai tää alkaa tuolla 25 vuotta ainakin. Tosi hyvä. Tässä on yhteen aikaan. Kuulen aina. Vesi tippuu jostakin. Jos se sama vesi tulee. Ei saa ole kuollut, mutta mä halusin tätä tarinallisuutta siihen kehittää. Tosi hyvää. Ai tässä on se silta. En mä pystynyt lukemaan. Noin nopeasti en pysty. Vanha haavittelu tuossa. Hyvä mennä kotiin. No eipä nyt tiedä. Tiedätkö missä noista on aina kiviä? Osaatko sanoa missä on kiviä aina? Tuossa missä nuo... Päivää. Noniin. Iska, mennään joen vuosi. Mennään joen vuosiin. Tuossa ollaan me. Tässä. Tässä. Ja joen vuosi on tässä. Noin tuossa. Juoksukisa. Se oli helppoa. Eska, jotain sieniä. Niin, silloin se on tavallaan... Sieniä jostain syystä oli. Ja en mä tiedä miksi. Näkyykö tuossa sieniä? Ei näy. Tuossa on sieniä tuossa. Pikku sieniä. Jei! Saatiin taas rahaa. 15 senttiä. Yes. Rahaa. Pappa löytää joka päivä vähintään yhden 15 senttiä. Lintu. Lapin pöllö. Lapin pöllö. No ei siinä sitten oikeastaan muita olekaan. Grey owl. Eli mahtava harmaa pöllö. Lapin. Peippo. Chaffinch. Ja täälläkin. Puolet Lapin Pajuuli. Järripeippo tuossa. Ja täällä on vielä sitten vielä... Mitäs täällä? Kurki. Kekko. Mikäs poika siinä? Mutta onko tässä palo? Seipäällä pääsis ylittä tuosta kohtaa. Ei seiväs ei rypyllä. Etkä tule. Katot, mene tuolta kattoo tuolta sillalta ja anna mulle ohjeita. Ei, varo. Anna ohjeita iskälle tuolta. Niin, tule antaa täältä ohjeita mistä mennään. Kuulikko? Yes, pääsitkö? Okei, et sai haittaa. Varo. Etkö mä tulen?
Läpä nyt kato. Tämä vaatii taitoa. Nyt loppuu siihen se sinun tuleminen. En mä nähnyt sitä. Viimeistä kiveä. Tai en mä nähnyt mitään, kun mä olin niin matala. Kun en mä nähnyt mitään silloin hypyistä. No niin, kappalepa samalla eteenpäin. Mä annan täältä tuolla. Onko mä kuva? Joka on kuko. Tässä on banaanin maku. Joo, tässä on banaanipeikot. Se on mennyt niin heikkoon kuntoon. Heikkoon kuntoon. Perhonen. Hieno perhonen. Perhonen. Näin. Ele. Uua. Joo, nyt mä ymmärrän miksi täällä menee pitkospuut huonoksi. Tää on märkä. Täällä on märkä. Tää on suo. Kato. Minkä kiven sä löysit? Näetkö? Mua pilottaa. No niin. Vuotaa tuo vesi. No niin. Miten näin kikkailussa on hellunä? Totas. Joo, katsoppa, tuolla näkyy tuo, muistaakseni tuo silta. Koska mä heitän tämän. No niin, heitä sinne eteen suoraan. Heitä vain siitä sinne eteenpäin. Iska, miksi tuossa on tuommoinen kivan mallinen Nyt kivi? katsot, ettei ihmisiä tule sieltä. Nyt heitä sinne eteenpäin sitten varmuuden vuoksi. No. Miksi? No kato, sä huomasit ton sydämen. Mä en edes huomannut sitä sydäntä siinä.
Ja miksi on tehty? Sillalle niin mentiin tuota reunusta, kun sä kysyt, että voiko tuossa uida. Joo. Joo. Silta. Joo. Niin katsoppa sen sillan vieressä takana on suoraan se kirkko. Näetkö? En. Siinä on semmonen kirkon torni näkyy sillattiin, korkea torni, jonka